Moi, ja mä oon Lilli. Ja tervetuloa mun maideihin. Ja mun alapuolella on Sulo. Moi. Niin, mun alapuolella on Sulo. Ja se on mun paras kaveri. Ja joten nyt on mun maidei. Ja joo, eli mun nimi on Lilli. Ja toi on Sulo. Ja tää on mun maidei. Ja no mun maideihin kuuluu, että ainakin mut varustetaan ensin. Ja sitten me mennään maastoesteille, mitä mä rakastan. Ne on sikakivoja. Ja sit jotain varmaan, en mä tiedä. Mut joo, nyt toi ihme tyyppi varustaa mut. Eikä se ottaa mut riimun pois ja kattokas tätä. Näyttääks mä vähän erilaiselta ilman riimua? Joo, niin munkin mielestä. Mut jos sitten vielä tää. Nyt mulla on nämä suitset. Ja ennen kuin joku kysyy, että miksi nämä suitsien hinnat on tässä eikä tässä. Niin siksi, koska muuten ne ohjat olisivat liian lyhyet. Ja täällä ollaan sama homma. Mutta joo, nyt me lähdetään kävelemään sinne, mikä ihmeen maastorata nyt olikaan. Me mennään ainakin sinne hyppäämään. Mä en ehkä kertonutkaan vielä, tai en mä muista, mutta kuitenkin. Niin joo, se on kiva. Ja joo, nähdään, kun me ollaan ehkä kävelemässä sinne. Nyt ollaan jo matkan päällä menossa. Wuhuu. Nyt mennään mun lempparimetsäreitiin, mutta katsokaa mikä pudotus täällä on. Silleen pikkusen pelottava, mutta on tosi kiva. Ja mä tykkään tästä ihan sikana. Ja täällä on hienot maisemat. Ja tossa on tämmönen puunrunko, mitä mä aina ihmettelen. Se on noin outo. Mut joo, matka jatkuu. Ja kohta ollaan perillä. Tässä on tämmönen kaatunut puurunko, niin mä aina tykkään hyppää sen. Se on yksi tosi kiva este. Mut kohta ollaan siellä kunnon esteradalla. Ja se on siis maastoesteitä. Ja maastikset on parhaita. Niin kivaa. Me ollaan ihan just perillä, Me ollaan siis ihan just perillä, mut sori jos tää kuvaaminen on huonoa, koska se varmaan menee ihan surkein. Mä aletaan kunnon hyppiä esteitä, mutta sori jos musta ei kuulu mitään. Mä oon vähän hiljainen heppa, et kuitenkin. Sori jos tää kuvaaminen on huonoa. Ja nyt me aletaan olla niinku perillä. Nyt me ollaan perillä. Ja tää on kyllä niin kiva estepaikka. Että on mun lemppari. Ja tosta vaikka hypätään tuo este. Nyt hypätään. Wuhuu, tää on kyllä niin kivaa. Ja siis mä kyllä pääsin tosi korkeita. Mä pääsin eka 90 cm. Mutta tää mun omistaja, eli kyllä jotkut varppina tietää sen nimen. Mun ensimmäisessä videossa, tai mun omistajan ensimmäisessä videossa, se kertoo kuka se on. Niin. Mutta tää on nyt mun maidei, ja tää koko kanava pitäisi olla mun ja mun BFF on Sulon. Ja näistä me varmaan mennään tuorata, mut niistä mä tässä koitin kertoa, että mä en nyt varmaan hyppää niin korkeita ohon, mua en näkynyt yhtään, koska mun omistaja ei pysty niinku kuvaa siitä, kun me hypitään niin korkeeta, kun täällä ei ole mitään kuvaajaa. Niin joo, me vähän madalletaan tätä, koska joo, joten vähän madalletaan. Okei, nyt on madallettu ja nyt se on kyllä tosi helppo. Mä haluaisin mennä tässä videossa niin korkeita, kun mä pystyn ja näyttää kaikille, kuinka hyvä mä oon. Mutta kun mun tyhmä omistaja ei se ole tyhmä, mutta se on tyhmä, kun se ei pysty kuvaa siitä. Täällä ei ole mitään kuvaa, ei tyhmää. Okei, jos tää kuvaaminen menee ihan pörinäksi, niin syyttäkää mun kuvaajaa. Meidän koko ajan sanoa siis omistaja. Ja varmaan se oli ihan surkea, mutta toi me siis hypättiin.
Ja se oli varmaan ihan surkea semmonen kuvaus. Mutta nyt vaikka hypätään tämä. Ja tää oli varmaan ihan surkea, kun mä olin silleen näin. Mä vaan menin täällä tälleen. Mut mikä me voidaan sitten hyppää? Täällä on kyllä tosi hyviä esteitä. Toi yksi este, tuo, niin se on tosi korkea. Niinku, jos haluatte vertaa mua. No tää on nyt tosi läheltä, mut kuitenkin. Niin voidaan tätä vähän madaltaa ja hypätä se. Ehkä. Okei, nyt sitä on vähän madallettu. Tai toi keppi on otettu kokonaan pois. Joten nyt mun omistaja kuvaa se hyvin. No niin, nyt me mennään. Ja tässä oli tämmönen pudotus, niin kuin varmaan näitte. Mutta nyt me ehkä laitetaan tohon tämmönen kepukka. Joo, se olisi ehkä kiva. Okei, nyt siinä on toi keppi, jos te näette tossa. Mutta mun omistaja sanoi, että me ollaan oltu täällä silleen aika kauan, kun tässä kävelyssäkin kestää. Että kohta pitää lähteä jo niinku kotiin päin. Onneksi ei ihan vielä, mutta kohta. Niin sitten ehtii kuvata vielä vähän niitä maideita. Kun mä siis aloitin tämän maideen joskus ehkä kahdelta niinku silleen, ei yhdellä vaan niinku päivällä. Niin tää ei ollut ihan aamusta tää maidei, mutta kun en mä jaksanut herätä silleen aikaisin, mä heräsin 12, koska no, en mä juuri tehnyt tänään mitään. Et niinku joo, ja nyt taas huono kuva ja sinä olet. Mutta joo okei, eli kohta pitää lähteä, mutta nyt hypätään tuo. Okidokia, nyt koitetaan hyppää se. Ja mä jankkaan tosi paljon, että sori siitä. No niin, ja nyt mennään. No niin. Hei, kyllä mä osaan, että tarvitsee antaa ääniapuja. Hienosti se meni. Siinä näistä keppi. Mä en tiputtanut, siinä on se keppi. Nyt te näette, siinä on se keppi. Ja tehdään vaikka tosta esteestä hyvän kokoinen, niin mennään vaikka sitä. Se olisi hyvä idea. Okei, nyt siinä on tommonen ristikko. Kiva pieni ristikko. Se on tosi pieni, mutta joo, nyt mennään se. Se on siis tuolla ja mennään tää esteen. Se tuolla. Ja sori muuten, jos mun omistajan kengät tai jalat näkyy tässä. Mutta joo, nyt mennään. Oi ei, mun jalka osui ihan tyhmää. Okei, nyt se on korjattu. Ja nyt et enää tiputta senkin Sori, mä nyt tässä puhun itselleni, mutta pitää antaa kriittistä palautetta. Ja mä annan sitä itselleni. Mutta joo, se on. Ja tää on niinku maidei kautta estemaidei, koska tässä on eniten näitä esteitä. Mutta nyt mennään. Ja nyt. Joo, ei tarvitse antaa mitään tyhmiä apuja. Ja taas se varmaan kuvasi sitä maata, kun mä hyppäsin. Kuvaaja. Sulla pitää ei se ole kuvaaja. Mä menen koko ajan aivan sekaisin. Se on. Se päätää vielä joku rata. Jos mun kuvaaja pystyy. Ei. Se ei oo kuvaaja, Lilli. Niin. Jos mun omistaja pystyy kuvata sen, niin mennään joku helppo rata. Olisiko tuolta? Kaaretaan tosta. Hypätään tuolta takaa ja okei, mä näytän sen. Ei tätä ymmärrä. Täällä hyppään sen vaan suoraan. Joo. Okei. Eli nyt me aletaan mennä sitä rataa. Eli eka. Nyt me mennään suoraan. Ja täältä. Sitten. Nyt mä vähän kävelen tässä, mutta mulla on ollut tänään rankka päivä. Vaikka mä en ole tehnyt mitään. Mutta sitten tää ja tästä. Sitten hypätään tämä. Ja tuolta takaa. Niin no ette tajua. Mutta kuitenkin tästä. Näin. Ja sitten täällä on tää muuri. Apua. Näin tuo muuri. Ja sitten tuosta. Okei, se oli huono hyppy. Ei ollut vauhteja. Sitten tää sitten uudelleen. Varmaan oli taas huono kuvaus. Ja täältä mennään noin 2. Eli
Eka tämä. Eikä tästä. Noin. Homplista vaan. Ja tähän voi kuvaa meidän varjoa. Sehän olisi hyvä. Ja sitten... Joo. Mut joo. Eli estetreeni oli täällä. Ja nyt me lähdetään jo kotiin. Joo. Kotona sitten vähän lisää taas matkalla. En mä nyt tiedä missä. Okei, nyt ollaan menossa kotiin. Ja no, ei me olla kuin ehkä 2 minuuttia tässä kävelty. Ei olla todellakaan pitkällä. Silleen vieläkin niinku silleen täällä paikassa. Kohta päästään sille kivalle metsäreitille. Ja mua aina ärsyttää, kun pitää lähteä täältä kivolta maastoesteiltä, eli maastoreilta. Sanon niitä maastoreiksi. Että joo, mutta niin, ehkä huomenna sitten taas. Ja voi tulla myös sulomaille, niin, että sulomaideekin voi tulla. Ja sitten voi tulla ehkä meidän kanssa yhteinen myydäy, eli maidei. Ja joo, eli toivottavasti te tykkäätte tästä maideista. Ja tää kuva se on ihan surkeeta. Mutta kun me päästään kotiin, niin mä varmaan, ainakin toivottavasti, on ihan hetken ulkona. Saan juosta vapaasti, koska mä niinku melkein aina saan. Koska no, mulla pitää saada niinku silleen vähän omaa aikaa ratsastuksesta. Se on niinku ehkä 5 minuutin. Et se ei oo yhtään pitkä, tai silleen kauhean pitkä, mutta kuitenkin niin semmonen oma aika. Ja sitten kans toivottavasti, että mulla on pakko saada ruokaa, koska ruoka on parasta ikinä. Ja nukkuminen. Että joo. Ja mä sanoin, että mä aloitin tän maidein silloin 2. Mutta joo, mä aloitin se, mutta se meni vähän mönkää. Ja sitten oli joku outo juttu. Niin mun omistaja piti tehdä jotain. Eli mä kesti silleen tosi kauan. Niin mä aloitin sen sitten. Tai koitin aloittaa 3, mutta kuvat meni ihan pieleen. Koska no niin mä aloitin sen tyyli joskus 6. Et silleen niinku joo. Mutta silleen mä oon koittanut kuvaa maideista niinku silleen niinku siitä 2 alkaen. Että siksi niinku koska kello on niinku joku 7:30 nyt. Tai silleen ehkä ylikin, vai ehkä varttia vaille tai jotain. Että mieti silloin silleen, että joo. Että mieti, että miksi mä pääsen kohta jo nukkumaan ja iltaheinille. Että joo, tämmönen asia vaan. Että sori kun mä sanoin, että mä aloitin 2. Nyt taas ollaan täällä matkalla. Ja ollaan kohta kotona. Mutta kello onkin vasta niinku 9 tai niinku 18:35. Niinku silleen kun mä äsken katsoin. Ja tuli auto, niin piti vähän puhua kovemmin. Mutta toivottavasti tämä mun söperrys tästä kuuluu nytten. Mutta joo, eli siis mä sanoin, että kello on varmaan joku varttia vaille silleen 8. Mutta ei oo vielä, mikä on tosi hyvä. Että silleen, tässä on vielä kauan aikaa, niin pystyn kuvata tätä maideita vielä ainakin hetken. Että joo. Ja mä oon ihan kohta perillä. Kohta mä toivottavasti pääsen riehumaan ja iltaheinille. Ja sitten en mä tiedä mitä mä sitten teen. Jotain chillausta ja jotain kivaa ehkä. Ainakin toivottavasti. Okei. Nyt me ollaan päästy kotiin. Ja mun omistaja vaihtoi mulle riimun ja riimun narun. Mutta onneksi kohta ottaa sen pois, niin mä pääsen juoksemaan tänne aivan täysiä. Mutta joo, se hetki käy ihan just, joten odotellaan sitä. Okei, ja nyt mä oon vapaa. Mä pääsin
Pääsit juoksemaan. Se on niin parasta. Se on niin parasta. Mä pystyn syödä näitä. Ja en mä saa. Ne maistuu pahalle. Ja kyllä mä saisin, mutta ne maistuu pahalle. Ja täällä on tämmönen. Tää on mun aina lempipaikka. Se paikka, missä mä just saan juosta. Että on tämä paikka. Mä rakastan juoksemista. Ja vielä kerran. Niin kiva tää juokseminen. Ja vielä kerran. Mä kyllä niin rakastan tätä. Tää on kyllä niin parasta. Ja joo. Mä toivottavasti saan mun iltaruuan täällä ulkona, koska se on niin parasta. Ja kyllä mun pitää saada, kun nyt on mun mydähy, niin mun iltaruoka saattaa tulla tuolta. Lili, heinä. Ui, paras iltaruoka ikinä. Iltaruoka on kyllä niin parasta, vaikka se onkin vaan heinää. Mutta se on kuitenkin niin hyvää heinää. Heinä on kyllä niin parasta. Tätä saisi olla kyllä enemmän, mutta kun mä saan monta kertaa päivässä ruoan, niin mun ei tarvitse antaa silleen paljon. Mutta kuitenkin ruoka on parasta. Ja mä kohta syön ihan tyhvänsä. Kaikki ruoka niinku katoaa. Sille, mä syön vielä noin, okei. Eihän mun turpaa liikaa, niin ei varmaan. No, mä putran tälle. No kyllä se vähän lähti, mutta pitää mut harjata. Mä sanon mun omistajalle, että harjaa mut harjataan ja sitten mut laitetaan unille tai mut laitetaan karsinaan unille. Tai en mä vielä todellakaan nukaha. Mähän valvon tänään tosi pitkään. Tai en mä tiedä. Mä kyllä vähän aika paljon kyllä väsyttää. Ja mä katsoin, että kaikki on heinää, mut se on vaan kuivunut tän nurmea. Voi vitsin sibulli. Mut joo, okei, nyt harjataan, koska tää kutittaa mua tää heinää. Nyt mä ollaan sisällä ja mä oon edelleen likainen, koska mua ei oo harjattu vielä. Mutta siis mä oon ihan sekaisin, koska mä en oo tajunnut, että kello on ihan kohta vasta 7. Mutta joo, mulle annetaan iltaruoka silleen aikaisin. Mutta joskus mulle annetaan 2 iltaruokaa, koska ne on tosi pieniä. Mä en tiedä, annetaanko mulle niistä 2, mutta joo. Ja mua ei vähän väsyttää, että mä en varmaan jaksa enää kuvaa, mutta silleen, tai en mä tässä yhtään kuvannutkaan, mutta en mä jaksa enää höpistä. Mutta joo, nyt mut harjataan ja joo. Sitten mä sanon vaikka moikka. Okei, nyt mun nämä on putsattu. Sillä ihan hyvin. Ja mulla oli tuolla klikkaa aika paljon. Mutta nyt se on ihan hyvin putsattu ja mä oon vinossa. Noin. Niin kiitos, kun te katsoitte tätä videon. Ja muistakaa painaa tykkäykset, koska nämä on paljon parempia kuin mun omistajavideot. Ja joo. Me toivottavasti nähdään seuraavassa videossa, koska no, kaikki mun videot on parhaita. Ja on kans suloin. Kiitos. Niin, mikä ääni toi oli? Ei toi yhtään suloin ääni, mutta kuitenkin. Että joo, moikka!